Mikko. No niin, hyvät ihmiset. Turussa ollaan ja VJ numero 3 vai? Kolme, joo. Eli ollaan Turussa tosiaan, jos te ette usko, hyvät ihmiset, sitä, niin Turussa ollaan. Kyllä, viisumit saatu. Ajakokous. Ai, ui vitsi. Mä tuun vähän kuvailemaan tänne teille. Hieno Tero kuuluttajana. Mennään ottaa Teron naamakin. Noin, ton näköinen on Tero. Mikä sun kuvi on tänään? Mitä sä teet täällä tänään? Kilpailujohtajana ja tuomarina. Oh, ei. Aika seppä. No, joo. Tuomaroi hyvin sitten, hei. Tähän yritän. Joo. Joo, se on. Mä oon kanssa sitä mieltä, että niin kuin Tero, että jos on tehnyt tuhmuuksia, niin siitä kuuluu saada penaltia. Mutta tosiaan Turussa ollaan VJ3. Olkaa ihan. Sen rada on näkyvänä, mutta lukko. Jaha, äijä. Äijä. Tää on tämmöstä, siinä on Mikko Helistölä. Tunnistaa tosta mahasta. Hei, ollaan sukulaisia näköjään. Näin. Sitten voidaan bongata sen. Sen edessä on sen kuuluisa kilpakaveri Jori Mykkänen. Sitten on Hoke. Katsotaan, tunnistetaanko me. Siellä on Tuomo. Missä? Tuomo. Se on toi, jolla on toi DC-paita tuolla. Hattu päässä. Tuolla noin. Sitten siinä on Lauri Ruotsalainen, Juhani Ahti. Siinä on Kalle. Siinä on Kalle. Siinä. Moi. Meillä on Kallen kanssa niin tällä reissulla niin hemmetin hienot hotellit. Kaikki toimii, aamiaiset, ja ne on ottanut aamiainen mukaan. No niin, valotellaan se pohja ja koko ajan. Sille, sit otetaan vähän kuvaa täältä. Tässä on verikko. Joo. Joo. Mikä tän kanava nimi? Mä voin kertoa sulle sitten. Omena. Missä on? Ja ytimessä. Ja, siinä on meidän hyvä kaveri Vesa ja Toni. Miksi? Ota mutkin kuva. Noin, sulla jäi kokous. Tai mun osalta. Otetaan sankarit vielä. Noin, chillen.